Oikein nopea pysy, jatkuu. Vasen nopea, pitkä. Kirraa vähän, 7 ylös. Oikein go. Jatkuu. Lyppy 4. Vähän oikein 2, varo vasen hidas ylös. Lopusäänä 3. Lyhyt oikein eri, 4. Lyppy oikein go, pysy lopussa. Jatkuu, lyhyt vasen eri, 7. Vasen eri sisältä yli, 6. Lyppy oikealta, lyhyt vasen eri, plus, 8 alas. Ja varo hämää nypyltä, oikein nopee, 2. Vasen tosi hidas, 2. Oikein hidas. Lyppy 3, vasen hidas, jatkuu pitkä aukee. Jatkuu oikein eri, aukee helpoksi. 6. Lyppy lyhyt vasen helppo, 7. Oikein eri, pitkä pysy. Jatkuu. Lyppy lyhyt vasen eri, iso sumppu. Jatkuu lyhyt vasen eri, plus 4 alas. Oikein eri, plus 170. Oikein eri, plus älä, 7 ylös. Vasen eri sisältä jatkuu. Vähän oikein 4, huomio oikein nopee, betoni. Jatkuu. Lyppy vasen hidas, varo, kirra tosi hitaaksi keskellä. Jatkuu pitkänä. Jatkuu oikein eri, miinus sisältä, iso suppu. 8. Vähän vasen 8. Oikein koo, varo, kirraa sillalle. 4. Vasen nopee sisältä, mene. Jatkuu nyppy oikee K, 4. Vasen eri 5 ylös. Oikee eri sisältä, jatkuu lyhyt vasen täys. Nyppy täys 140. Lyhyt oikee helppo, 6. Nyppy vasenlaita 5, lyhyt oikee eri, 4. Vasen eri miinus sisältä pitkä, 6. Vasen oikee eri plus, 4. Nyppy vasenlaita oikee eri miinus, 4. Vasen K sisältä, kirraa päällä nopeeksi, lopussa älä, 3. Oikein nopee, 4. Vasen K pysy, jatku oikein eri, miinus, pitkä. 8. Lyhyt vasen eri, jatkuu oikein eri. Jatkuu, lyhyt vasen helppo, 8. Vasen helppo sisältä, varo suppu, 120. Ja huomio varo vasen nopee, älä, jatkuu. Nyppy kuu suoraksi. Oikee K sisältä pysy, jatkuu vasen eri. 6. Vasen K pysy, jatkuu. Oikee K, 5. Nyppy 6. Vasen K pysy, jatkuu. Oikee K, 8 suoraksi. Oikein nopee, pitkä pysy, 2. Vasen hidas, aukee, 6. Vasen K sisältä jatkuu, nyppy 3 oikee eri, miinus. Nyppy täys 150. Vasen K ylös, betonit, 7. Nyppy oikealta jatkuu vähän vasen, 2 varo oikee, tosi hidas, pitkä, lopussa älä. 2. Oikein helppo. Nyppy 6 alas. Ja vasen nopee pitkä pysy. 6. Nyppy 2. Oikein nopee pysy. Jatkuu vasen nopee sisältä. 4 ylös. Oikein nopee yli heittää. 5 alas. Oikein nopee. Vasen hidas. Pitkä, älä. 3. Oikein tosi hidas, älä. Iso suppu. 5. Nyppy 5. Vasen eri miinus, iso suppu. Jatkuu. Nyppy vasen eri menee. Jatkuu. Pitkä nyppy täys, jatkuu. Vähän vasen 3, oikein nopea, älä. Jatkuu. Nyppy 3, vasen K. Nyppy 3, varo risteys vasen taka. 5. Oikein nopee.
jatkuu vaseri miinus pitkä kirraa, pysyy lopussa kaksi, oikein nopee pitkä, älä aukee, oikein nopee pitkä, älä aukee, 7. Lyhyt oikein eri plus, jatkuu nyppy, jatkuu vaseri plus, 3. Nyppy 2, varo vasen nopee, iso sumppu, 4. Nyppy 4, nyppy oikealta 7. Oikein eri plus pysy. Vasen eri plus jatkuu, huomio. Lopussa nyppy oikee K. Lopussa nyppy oikee K. Jatkuu vasen K yli. 4. Oikee nopee, pitkä. 4. Ja varo vasen nopee sisältä yli. Iso sumppu 3. Vasen hidas, pitkä maali. 6. Lyhyt oikee eri pysy, jatkuu vaseri plus, 8. Vaseri plus, pitkä sisältä, nyppy 4, oikee eri plus, niin suoraks, oikee eri sisältä ylös, oikee eri sisältä ylös, nyppy lyhyt vasen eri vähän sumppuu, 8. Vasen nopee, älä iso sumppu, jatkuu, nyppy vasen eri, maali, 100.